Moikka moi, mä oon Patukasi6 ja nyt joku laittaa koko ajan yötä, mutta ei se meitä häiritte. Eli tämä on minun esittelyvideoni tästä Suomi-Minestä. Shadow PvP:n omistaa Patukasi6. Tähän seinään voit laittaa ilmoituksen. Shadow PvP-säännöt. Älä käytä GM1 vaikka olisit Petroclip. Älä krieffaa. Älä rakenna rumia juttuja. Älä suojaa muurin sisäpuolella omaa aluetta. Älä huijaa muita tiimiläisiä. Sääntöjen rikkomisesta nyt kikataan tiimistä. Faktiin ei pääse kuka tahansa. En muista näitä itse ulkoa edes. Sitten fly. Onko mulla fly? Sitten käytös. Ei on. Eli tää on tää muuri, jonka minä olen rakentanut yksin. Ja tällä faktilla on 3 pelaajaa, Esely85, XXL85 ja Patukasi6. Täällä on Eselin kaivos. Täällä on Eselin talo. Ei, pukes. Täällä on Eselin talo. Aika ruma. Ettekö olekin samaa mieltä? Tuollaisella taitaa ollakin mainaamassa tai jotain. Eselin talo sisältä päin. No. Ja tossa on XXLn talo. Sinne ei päästä sisälle, koska ovi on lukittu, enkä viitti kriaffata seinästä. Ei siellä ole sisällä oikein mitään. Tässä on mun talo. Tämmönen oikein komea, tämmönen hieno talo. Millä tonkaan sanoo. Tuossa on skeletoni, hittoko ei oo god-modia. Pistetään Deini. Katsotaan pistääkö kukaan muu enää yötä. Noniin. Matot on taas kriaffattu. En mä jaksa sitä valittaa kenellekään adminille. Niin pikku juttu. Näytän tuossa. Tää on siis mun talo. Täällä on hieno olohuone ja myös tämmönen hieno telkkari, jossa on hiiltä, lapista hiiltä, redstone, lapista hiiltä, redstone, kultaa, kvartsi, kultaa, redstone. Ja tässä on sohva ja tämmönen olohuonepöytä ja jotkut baaripöydät tossa, no en tiedä mitä. Matto. Mun kaivos. Patun puntikkakellari ja keittiö, vaikka ei takaa kellari. Nämä arkut ei taida olla lukittu, ei niissä ole mitään. Täällä on näitä, joita ei pysty lukittaa. Tuolla on mun tommonen juttu, mistä mä saan vettä. Sitten mennään vaikka tänne yläkertaan. Kaivosta mä en ehkä jaksa näyttää, koska ei siinä ole mitään sen kummallisempaa. Tää on yläkerta, täällä on vaan 2 sänkyä. Ja pistäänpäs night. Sitten mennään makaamaan. Et voi, no, fuck. Koitaanpas nyt uudellaan. Voi vittu, silloin kun mä pistän niinku päivän, silloin joku pistää yö, ja sitten kun mä pistän yön, niin joku pistää päivä. No kuitenkin, tossa kun makaa tässä sängyssä, eipä nyt päästä makaamaan, niin näkyy tuo kuu tuolla vähän aikaa. Sitten mennään tänne. Mä ehkä pistän tämän videon Suominen viralliselle kanavalle, mutta kuitenkin täällä on mun farmit. Ja täällä on mun farmiarkku, kaikki. Toi on myyty pois, minä myin kaikki minun nämä jutut, ostin ne kyläläisiltä. Eikö siis, otin kaikki noi viljat ja myin ne kyläläisille, koska siitä sai emeraldia, josta sai sitten 250 rahaa ja nyt mä oon servun 7. rikkain vai en muista. Ei väärä, tonne kuuluu hoe. Sitten katsotaan balance top. Tuolla noin odotetaan. Se on hetki. Joo, tuossa Patukasi6. 7. Ja mä oon tässä servussa nickname Patukasi6. Oikeasti mä oon pelkkä Patukasi6.
Ja täällä on tää alakerta, jossa te ette varmaan näe mitään. Laitan täällä äkkiä kirkkaudet isommalle. Nyt te näette jotain. Täällä on alakerta, joka on vielä ihan hitosti kesken, mutta jotain sinne tulee vielä. Pistän kirkkaat takas tonne. Noin, ja katto on tämmöstä raasta puusta näissä kerroksissa. Ja tuolla on mun kaivos, jonka mä taisin jo sanoa. Ja sit mä näytän nämä muorkut vielä. Raskas 2, eikä en mä näytäkään. Hitto! No joka tapauksessa, ne voi nyt tästä myöhemmin. Mutta sitten mennään tällä home and base. Noin. Eli täällä on tämmönen endipaikka. Täällä on aika pimeä, täällä ei yhtään tortsia. Täällä on krääsää, mutta timanttiarmo ja protection IV timanttikypärä. Täällä on enchantettavaa, nää aika tyhjiä, paitsi tämä. Täällä on timanttilapio ja kirja, jonka mä enchantän. Täällä on enchant-kamaa, isku 2, voima IV, tämmönen jousi. Ja tässä on liekki 1, voima 3 jousi. Tässä on hajoamaton 3, tehokkuus IV ja silkkinen kosketus 1, kirves. Tässä on hajoamaton 3 kirves. Tässä on hajoamaton 3 tehokkuus IV hakku. Tässä on onnekas 3 tehokkuus IV tai showeli eli lapio. Ja tässä on tehokkuus IV ja silkkinen kosketus 1 lapio. Täällä on sitten kompa, täällä on enchant-kirjoja. Terävyys 3, hajoamaton 3, sivallus IV, terävyys 3. Sitten ender, näitä ihme paskoja, joita ei tarvitse mihinkään. Ja tässä on tietty tämmöinen enchant-huone, jossa voi enchanttaa sitten kaikkea paskaa. Tossa voi kerätä XPtä. Ja täällä on jotain tommoista, minne ei tarvitse mennä, koska siellä ei ole mitään. Sitten tässä on alasinta on jo ihan vitusti käytetty. Mutta se olisi varmaan tällä kertaa. Heipä hei, ja mä varmaan tulen lataamaan vielä YouTubeen sen videon, tai semmoisen videon, miksi ei ole tullut nyt vähän aikaa videoita, missä mä kerron siis, että miksi ei ole tullut, koska niitä ei tullut viikkoon, ja nyt mä kuvasin tämmösen, mutta se olisi moikka moi, tuossa on muuten mun 10 slauerin tommonen enter juttu. YKK, V6, eikä sillä MX-laskees. Kuitenkin, niin se olisi mun puolesta moikka moi, ja nähdään ensi videossa, joka on taas Mine tai GTA San Andreasia varmaan. Eli terve, moikka moi, YouTube.